siellä on panostuksia kärkihankkeisiin, joilla haetaan sitä elinvoimaa, ja toisaalta sitten TE-toimistojen tehtävä on välittää sitä työtä, ja meidän tarkoitus on se työnvälitystoiminta saada niin, että se työn tarjoaja ja työntekijä ne kohtaavat TE-toimistossa yhä paremmin. Hallitus on tullut nyt yrittäjiä vastaan aika tukevalla paketilla, eli tämä yksityisten työnantajan sosiaaliturvamaksun alentaminen on semmoinen vastaantulo, jolta me tietysti toivotaan kompensaatioksi sitä, että yrittäjät tarjoaa niitä työmahdollisuuksia ihmisille. No se iso kirkas kuva on siellä, että kirkastetaan työnvälitystoiminta TE-toimistojen TE-hallinnon tehtäväksi. Se tarkoittaa muun muassa sitä, että siellä on järjestelmiä, jotka tukee toinen toisiaan niin, että yhä enemmän se tieto kulkee vapaammin. Jos haastatellaan vaikka työnhakija, niin se tieto on useamman ihmisen saatavissa. Hallitus lähtee tietysti siitä, että sekä yrittäjät että työntekijät, tämä vuoropuhelu eri osapuolten välillä tulee entistä avoimemmaksi. Ja niin, että tämmöinen tieto kulkee siitä, että missä on työtä, missä on työntekijöitä ja näin poispäin. Ja tämä on semmoisia asioita, joita hallitus ajaa muun muassa ICT-hankkeita kehittämällä niin, että me saamme yhä enemmän ja paremmin tietoa kulkemaan sekä työnantajille että työntekijöille. Silloin kun 2006 UPM ilmoitti, että se lopettaa tehtaan tuotannon, niin yksi parhaimmista asioista siinä kaiken synkkyyden keskellä oli se, että TE-palvelut tuotiin sinne henkilökunnan luokse. Ei niin, että me jouduttiin menemään sinne niiden palveluiden äärelle, vaan ne tuotiin sinne meidän luokse. Ja se oli monella tapaa hyvä asia, koska siellä oli pitkiä työuria ihmisillä, yli 30 vuottakin ikinä ollut käynytkään missään TE-toimistossa. Ei ollut kuullutkaan koskaan mistään CV:stä. Ja tämä oli mun mielestä semmoinen konkreettinen hyvä teko, missä ne ihmiset, se kynnys madallettiin hakea työtä. Kaikki kerrottiin kädestä pitäen. Tämä oli äärimmäisen hyvä ja onnistunut asia. Arvoisat yrittäjät, käyttäkää TE-palveluita, TE-toimistojen palveluja ja osaavaa henkilökuntaa hyödyksenne. Siellä on osaamista, siellä on tietoa ja sitä kannattaa nyt sitten hyödyntää. Ja loppujen lopuksi palkatkaa ihmisiä. Antakaa niitä työtarjouksia, tehkää niitä työesityksiä ihmisille, niin kyllä me tästä Suomena vielä noustaan.